Ruokatauko loppui ja kuvaajakin sai ruokaa tuossa rivakasti. Ja sitten meillä on täällä Jami Juotilakin, joka juoksi tuossa lähellä syömässä. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mites tälleen noin niin karkasit oikein tunnauspaikalta ulos syömään, eikö? Tää ruoka maittanut tuolla yläkerrassa. Tyttöystävä on mukana ja ei oikein toi jotenkin houkutuutta jonottaminen tuolla bufferissa. Ja kiireellä syöminen, niin käytiin sitten nopeasti, ettei vaan muuta syödä. Okei. No mites sä oot tällaisen niin B-luokan turnausmatkalle päätynyt? Onko tehnyt paljonkin tällaisia? No itseasiassa en oo tehnyt, nyt ajattelin, että pelaan pelkän meini ja saa vähän lomaakin välillä, kun totesin, että viime vuonna oli 100 päivää ulkomailla ja niistä yksi viikko oli niin kuin lomaa, niin totesin, että se on vähän liian vähän ja tänne vaan koitan saada vähän enemmän muutakin kuin pokeria. Niin, että nuori mies ottaa mielellään rahaa eväät mukaan, että No, voisin niinkin sanoa. Okei. Okay. Mitä sitten kun vertaat nyt sitten, nyt sulla on tällainen harvinainen niin sanottu B-luokan matka, noin niin kuin vertaat A-luokan matkaan, niin miten tää on niin kuin sujunut? No, tähän asti on ihan hyvin. Se, en tiedä kummi tulee lompakolle kalliimmaksi, ne laukkuostokset vai turnaukset, mutta kumpikaan ei ole ihan halpaa. Siinä niin kuin, taloudellisesti ei kauheasti eroa ollut toistaiseksi. Tämän uskon ja ymmärrän, että tässä on tällaisiakin sivukuluja, voi turnauskiertämiseen kuulua. No miltä tämä turnaus on maistunut? No ei tässä ole kauheasti vielä ehtinyt tapahtua. Yksi isompi arpa ja muuta mainittavaa ei oikeastaan olekaan. Minkälainen aloituspöytä sulla on? Mulla kävi hirveä lottoa aloituspöydässä ja oli siis noin niin kuin kohtuullisen noin niin kuin... No, mulla oli se aloituspöytä tosi hyvä, mutta se rikottiin ja siis toinenkin pöytä rikottiin. Ja ei kauheasti mitään tietoa, mitä tuolla tapahtuu vielä, mutta ei mun mielestä näissä turnauksissa kauhean kovia mitkään pöydät ollut. Ei ole niin väliä ollut tähän mennessä ainakaan. Okei. No mites nyt, kun sä oot tiedellyt paljon, noin niin kuin, mites tää loppuvuosi sitten, noin niin kuin, onks tarkoitus painaa 100 päivää tänäkin vuonna matkapäivää vai, alle vai paikkailla netissä tappiota vai minkälainen no, suunnitelma? Kovat puheet on tietenkin aina, että tänä vuonna palataan netissä ja kasvatetaan omaisuutta ja bla bla bla, mutta sitten kun niitä reissuja alkaa tulee ja kaverit lähtee reissuun, niin se on aina vähän vaikea jättää väliä. Saan nyt nähdä, kyllä mä yritän palata netissä vähän enemmän tänä vuonna, mutta kyllä se voi olla vähän vaikeaa. Okei. Sitten otetaan meidän perinteiset pikakysymykset ja kysytään kinkki vai nähtävyyden? Yleensä kinkki. Seksi vai pokeri? Seksi. Okei, seksi vai kinkki? Seksi. Okei. Se on sitten, tiedetään mikä on nuorella miehellä mielessä noin niin kuin päällimmäisenä tälle Prahan turnausta pelatessa, mutta että koitan nyt keskittyä vielä turnaukseenkin ja toivottavasti nähdään tuossa toisena päivänä vielä vaikka samassa pöydässäkin. No toivotaan näin. Joo, kiitoksia. Kiitoksia.